Onko hyvää? Hyvä kermaa. Vittu! Maista paikka. Mitä helkkaria? Paskaa. Tosi hyvää. Tommosesta kokista kannattaa pitää kiinni. Joo. Me ei sitä enää mitään tulisi. Ehkäisyn. Jos on kerran mennyt, niin sitä ei saa takas. Tää lounaan tuominen, se oli aikamoinen nai. Ei muuta. Mitä tämmösiä? Teillä nykyään nuorilla on tosi outo ja kallis maku. Miten se Hanna voi? No kai mun on vihdoinkin uskottava, että mitään toivoa ei enää ole. Sitkeyttä vaan. Pedofiili! No, me ollaan Maaritin kanssa nyt pyritty vaan tukemaan Aleksia tässä asiassa. Joo. Se on perunamuusia. Ai. Johan tärppistä. Jukka, hei. Miten se olisi musta seksi pitkästä aikaa? En mä oikein tiedä. Kun on se Sofia. No, kyllähän Maarit voisi tehdä raiskajalta. Niin. Vaikeeta tässä on pitää omat tunteet piilossa. Ettei vaan loukkaa Aleksia tai Maaritia. Ymmärrän. Olihan se Hanna iso osa munkin elämää. Eikö se ole sun työtäsi? Ja nyt se kaikki on kuin iso kivi mun sisällä. Liisa ja Mian kanssa mulla oli luumu kiisseliä. Mutta ajan myötä se muuttuu. Se muuttui sellaiseksi. Oi. Mutta se oli jo paljon armeliaampaa. Nyt olis pötyä pöydässä. Saanko istua pöytään? Kiva nähdä sua joskus muuallakin kuin kaupalla. Pitää sitä ihmisen jo seksiverkkiä. Tulisit joskus meille. No kiitos. Mutta seksi nyt vaan on niin kuin ne on. Usko pois. No, musta ne vois kyllä olla niin kuin ne oli ennen. Tai ainakin osittain. Niin ja itse asiassa mun piti kiittää sua siitä, että aamu saa olla kaupalla töissä. Se merkitsee sille tosi paljon. Ja mäkin voisin tulla itse asiassa auttaa sua kaupalle. Voit pitämään seuraa. Ole kerrankin hiljaa! No kiitos vaan. Odotetaan koko jutma. Tuoksuuko täällä kahvi? Et kai sä nyt aio juoda sitä. Tää on osa mun katumusharjoitusta. Uskottaa jäällä. Anteeksi rouva. Voit sä antaa mulle vähän? Voitko? Tää ei tuu toistumaan. Mä lupaan sen. Voisit sä olla kertomatta tästä Lasselle tai kellekään mullekaan? Perheelle ei pitää pystyä olemaan rehellinen. Koska ne lopulta ymmärtää kaikkein parhaiten. Ja mä oon ihan varma, että pohjimmiltaan Aleksikon rähmäkäpälä. Rakkaudella pupu. And you know this.